kysymyksiä koko ajan ja sitten edellyttää nyt tietenkin, että niihin jotain vastauksiakin tulee. Se on eri asia, jos kukaan vastaa mitä. Siitä kehittyy. Niin, että kyllä mun mielestä ne painotetut roolit voisi olla, että miten mietittekin. Joo. Ja että tässä oli niin kuin, ja näette, että toi C3-kohta, niin siinä on tosiaan ihan erikseen otettu näistä dialogisista taidoista vielä nämä puhtaat, suorat, avoimet kysymykset, koska se on niin tosiaan se kuninkuuslaji, niin kuin muistatte, sen menetelmän nimi on harjoita kuninkuuslaji ja koe tiedustelemisen mahti. Niin se on todella mahtava menetelmä. En tiedä, oletteko kokeillut, mutta teittekö niitä kokeilusuunnitelmia? Joo. Kuinka moni teistä kokeili nimenomaan tiedustelemista? Siinä tulee niin kuin dialogikokeilussa oli tämä, että harjoittelen opetusharjoittelussa soveltamaan tiedustelemisen menetelmää. Oliko kellään sitä? Mä kysyn, onko se, että tehdään niitä kysymyksiä paljon, kun nämä nimet on nyt vähän unohtunut? Joo. Että jos muistat, niin siinä on ne, että on se ensimmäinen kysymys, esimerkkiryhmä, niin se oli se, että yritetään avata toisen ihmisen ajattelua, että jotta ymmärtäisi sitä ajattelua tai jotta saisi käyttöön sen ajattelun, mitä hyötyä siitä voisi olla, kun toinen jotain kertoo, mutta alkuun ei ymmärrä. Ja sitten toisaalta, että voi auttaa häntä ratkaisemaan ongelmia, niin se oli se ykkösryhmä kysymyksiä. Ja sitten oli ne kakkosryhmän kysymykset, oli ne tulevaisuuteen suuntaavat kysymykset, että miten joku sitten pääsee eteenpäin jossain, missä joko yksilönä tai sitten ryhmänä, että missä haluaa edistyä, niin mikä on esimerkiksi ensimmäinen askel, mitä aiot tehdä, mistä kannattaa aloittaa ja mikä on ihan ensimmäinen toimenpide sinne tulevaan. Ja nämä on kaikki niitä kakkosryhmän kysymyksiä. Sitten kun te katsotte näitä kenties joskus tarkemmin, niin niitä ei nyt ehkä niin halua sitten tuoda. Oli hienoja kokeiluja siis, että mä oon kyllä nähnyt, mutta mun mielestä ei kukaan kyllä ihan tehnyt siitä. Joo. Se on ehkä varmaan niin kuin astetta vaikeampi kuin edelliset sitten. Joo. Siinä on niin kuin sillä, että tehdä nopsaan niitä avoimia puhtaita kysymyksiä, niin se vaatii treenaamista ja sen takia mä suosittelisin, että harjoittelisitte vähän kaikenlaisissa yhteyksissä, missä te vaan hoksaatte, tai niin nythän mä voin taas kysyä sen avoimen kysymyksen. Niin sillä lailla treenaa, niin sitten se on helppo siirtää siitä sit oppimistilanteisiin myös. Joo. Sitten tämä viimeinen kohta. Mä voisin muotoilla tuon viimeisen kohdan, kun siinä lukee tällainen, että teorian ja käytännön yhteen kietoutuminen oppimisessa, ja tämähän on liittyy siis integratiiviseen pedagogiikkaan, niin kuin varmaan heti tuosta ajattelette, niin se, että se kysymys on, että mitä siinä oppimisprosessissa sitten oikein tapahtuu, niin olennaista, että se teoria ja käytäntö, ne siis kietoutuu saumattomasti yhteen. Se on Diana-mallin idea, että paljon tehdään, paljon kokeillaan, sitten niitä kokemuksia, tai siis sitä tekemistä ensin yritetään myös perustaa tietoon. Sitten huomataan, että se tekeminen, se kokeilu ei oikein onnistu, niin minkälaista tietoa tarvitaan lisää. Ja taas kokeillaan käytännössä ja taas puuttuu jotain. Se voi olla ihan tekemisessä esimerkiksi joku pieni liikekin vaan, joka on se tieto, siis se, että se kannattaa tehdä näin, että se ei ole aina jotain mahtavaa teoreettista tietoa, vaan että ihan yhtä hyvin se, että mitkä on ne kriittiset kohdat taidon oppimisessa, niin taas ekspertti tai paremmin osaava osaa niitä sitten näyttää ja kertoo. Ja sitten se, kun tuolla lukee että synteesejä kudotaan, niin se tarkoittaa sitä, että koko ajan siinä oppimisessa, niin kun siinä tehdään näitä tämmöisiä pikkusia kokonaiskuvan muodostamisia pitkin oppimisprosessia, eli niin kun kudotaan yhteen se sen hetkinen tieto ja osaaminen. Et kudotaan näissä synteeseissä yhteen. Ne voi olla vaikka tämmöisiä välisynteesejäkin nimeltään, mutta yleisnimisynteesejä.
Ja sitten samalla kun kutoo synteesi, niin siinä paljastuu se, että mitä mä en osaakaan. Että jos tekee yksilönä, jos tekee ryhmässä, niin ai niin, mitäs tietoa nyt puuttuukaan. Ei tämä hoidu tällä tämä asia vielä. Ja sieltä löytyy ne uudet kysymykset, eli ne puuttuvat palat ja aukkokohdat, osaamisen aukkokohdat paljastuu. Et meillä on vasta niin kuin tämä osaaminen tässä, että miksi tästä jutusta ei tule. Sanotaan vaikka esimerkkinä, että jos mä sanoisin, että kun on helppo mun on ottaa esimerkkejä näistä vuorovaikutustaidoista, niin se, että jos esimerkiksi opettajana, kun sä oot omasta mielestäsi tehnyt kaikki hienosti sillä, että sulla on kaikki motivoinnit, että sä oot kyllä niin innostava oppimisprosessi ja sitten minkä sä oot rakentanut ja sit sä oot itse innostunut, mutta sitten ne ei yhtään tule mukaan ne opiskelijat. No mitä sitten puuttuu? Sitähän jää kysymys, että no niin mitäs tässä puuttuu ja mitä kun mä kokeilin näillä, niin ei se yhtään ottanut tulta sillä lailla kuin mä ajattelin. Ja silloin tulee se että miten se alkukohta täytetään. Että niin kuin tällainen. Ja sitten kokeilee taas vaikka esimerkiksi sellaista, että niin kuin mä voisin tarjota, että laitatte sen työskentelyn dialogiseksi että huolehditte varmasti, että opiskelijat tekee dialogisesti, niin katsotte, miten he silloin innostuu. Ja sitten tulee taas se, että no eihän ne niitä menetelmiä, tommosia ihan typeriä menetelmiä, että tommosilla mitään tee. Mä nyt liioittelen. Siis ihan yhtä hyvin voisi käydä näin. No pitää jotain lippuja käyttää, keskustelulippuja. Että varmaan käytän. Niin sitten tulee seuraava kysymys, että ai niin kun mä yritän sitä symmetriaa, että se on nyt kuitenkin aika johtotähti oppimistilanteessa, jos kerta kollaboratiivisuudesta puhutaan, yhteistoiminnallisuudesta. Niin miten mä nyt teen, minkälaisen sovelluksen mä teen siitä symmetriasta? Tiedättekö? Niin. Että sitten taas, ja jos ei tarvitse niin kuin yksin miettiä, että jos teitä on niin kuin pari tai pieni ryhmä miettimässä, niin sitten keksitte vähän paremman sovelluksen kuin jotkut värilliset eri lipukkeet. Mutta että sillä se niin kuin menee, että ne aukkokohdat paljastuu. Ja varmaan samalla lailla niin kuin teidän ammattialoilla. Et kun tekee jotain, no nyt tästä kyllä nyt yhtään mitään hienoa tullut. Ja miten sitten tehdään, kun täytetään se aukkokohta? Joo. Ja siitä tuosta kävi selville se, että samalla löytyy siis, kun synteesit kudotaan ja sitten löydetään aukkokohdat, niin samalla tulee uudet kysymykset, niin kuin äskenkin, että mitkä on ne sitten ne kysymykset, mitä meidän seuraavaksi pitäisi ratkaista. Että sillä se prosessi sitten etenee. Ja se on samalla reflektointia ja arviointia. Että ei sillä, että sitten on siellä päätteeksi joku reflektointi. Vaan kukaan tiedä enää, mitä mun piti reflektoidakaan, vaan että siinä pitkin sitä prosessia, niin se reflektointi, että mitä, siis tosiaan, että mitä on havainnut siinä, kun yrittää oppia ja omassa toiminnassaan havainnut ja sitten, että mikä esimerkiksi jossain tekemisessä, niin mikä vaatimus siinä on yllättänyt ja mitä se itseltä edellyttää, erityisesti vaikka esimerkiksi niin kuin asennemuutoksena. Mä voisin sanoa, että esimerkiksi opettajana onnistuminen niin ei riitä, jos reflektoidaan koko ajan kognitiivisella tasolla, eli sillä, että mietitään niitä tietoja ja taitoja, joita sulla on sit opettamisesta ja oppimisesta. Vaan pitää mennä syvemmälle tasolle, eli opettajan identiteetin, persoonallisuuden tasolle. Ja mikä siellä on sellaista, sun pitäisi löytää, että miksi juuri sinä olet hyvä opettaja ja mikä sen estää tulemasta esille. Huomatkaa nämä kaksi asiaa. Että miksi juuri sinä olisit hyvä opettaja ja mikä sen estää, että se ei pääse esille. Ja nämähän on niinku niitä hienoja juttuja sitten, just jos ajatellaan, että ammattitaidon kehittymisessä ja sitten vielä sen syvin taso, että mikä löytää myös se, ei pelkät sun tiedot, taidot tai persoonallisuus, vaan myös, että mikä syvemmin on, minkälainen visio sulla on opettajan tehtävästä.
Ja se visio on todella niin kuin sitten sitä aivan syvintä sinusta. Et miksi teet sitä työtä, jota teet, niin minkälainen kauaskantoinen ajatus sulla on siitä, että mikä on sen työn tarkoitus ja syvin motiivi. Ihan vaan otin tämän reflektoinnin tässä näin, että mitä kaikkea se muun muassa on. Tämä oli ihan hyvää tekstiä, kun opettajaksi kasvun näyte lähestyy, että oikein hyvää. Joo. Ja sitten tosiaan Iliana-mallissa myös työskennellään yksin, että tämä ei ole pelkästään sitä, että yhdessä, vaan että myös yksin otetaan asioita haltuun ja siltä pohjalta katsotaan, että mitä mä voin myös ryhmään tuoda. Ja huomatkaa, silloin tulee se hieno, että kun me ollaan erilaisia me ihmiset, niin se meidän ominaislaatu, miten me voidaan ravita, rikastuttaa sen ryhmän työskentelyä, koska me ollaan erilaisia ja me tuodaan sitä erilaista ymmärrystä. Niin se täytyy ensin hankkia sitä, että mitä me poimitaan tietona tietolähteistä ja miten me sitä tietoa ymmärretään ja vähän käsitetään aluksi ja tuodaan se ryhmän käyttöön. Ja sitten yhdessä rakennetaan lisää. Tästä tämä oli. Mä ylitin kyllä ajan nyt.